Jukola viesti 2025 5. osuus. Pääsin lähtemään päivän valossa ja ensimmäinen rasti oli helppo 1, 2, 3 suoraan itään Jyrkänteen luokse. Ongelma oli vaan, että mä tulin tuohon Jyrkänteen luokse ja ajattelin, että mä oon tuon pohjoisemman Jyrkänteen luona ja ihmettelin, että onpas täällä ei näy mitään vihreää risukkoa vaan. Sitten piti pyöriä aika tavalla ja olin hukassa, kunnes lopulta keksin, että ei tää voi täällä olla ja tosta näkyy hakkuuaukea, joten mä oon ihan selkeästi liikaa etelässä, että pitääpä mennä nyt takas tuonne pohjoiseen. Tässä Jyrkänteellä sen piti olla, mutta se olikin toi pikkujyrkänne ja sit vasta hiffasin, että sieltä se löytyy. Seuraava rasti oli kaukana tuolla tien vieressä ylhäällä. Ajattelin vaan, että tonne itään päin ja siinä meni hyvä ura, mitä pitkin juosta. Vähän ihmettelin, että pitäisikö lähteä etsimään tietä vai toisaalta tosta meni hyvä ura, mitä muutkin on käyttänyt, niin sinne tässä kohtaa oli joku metsäautoura ja mä ihmettelin, että onko tää nyt se tie vai ei. Ja sitten totesin, että ei tää voi olla. Mennään vielä enemmän itään. Sitten siellä näkyi tie. Oho, tässä joku rasti, ei ollut oma. Jyrkänteen luokse ja Jyrkänteen kohdalta ylös hakemaan rasti. Hyvä. Seuraava rasti 1, 3, 4. No sinne voi kerrankin juosta lujaa tietä pitkin. Siinä yritin katsella vähän korkeuskäyrää, miten tullaan notkelmaan ja sitten lähdetään nousuun. Vieressä näkyy hakkuuaukea. Tuossa on toi kukkula, ei mennä vielä siitä, vaan kukkulan jälkeen käyrää pitkin rastille, joka olikin TV-rasti ja löytyi kyllä aika nappiin. Sitten mä ihmettelin, pitäisi mennä tonne alas, mitäs kautta. Sinne ei oikein ollut mitään järkeviä maamerkkejä. Lähdin vaeltamaan tiheätä metsää pitkin. Sitten mä löysin, että tässä on selkeästi tämmönen sola. Tätähän mä pystyn seuraamaan tätä notkoa, mutta se meni jotenkin aivan pipariksi. Tuossa kohtaa ei nähnyt ympärilleen mitään, että pelkkää risukkoa ja sit piti kyllä etsiä kovasti, että missä hitos mä oon. Kaikkein tyhmintähän on, että jos mä olisin yhtään miettinyt, niin onhan tuossa nyt tonne etelään aika selkeä olisi ollut toi sähkölinja tuolla ja ylipäätänsä, että sinne nyt on ainakin 500 metriä matkaa. Mutta tässä sitä pyörittiin. Ei löydy mitään oikein osviittaakaan, että mihin mennään. Alkoi tuntua aika epätoivoiselta. Sitten siinä oli joku ukkeli, joka näytti siltä, että osaa suunnistaa ja oli mennyt samalle rastillekin. Ja sitten se oli silleen, että no se on kyllä tuolla etelämpänä ja sitten se alkoi pitää, tai tietysti meni siis omaa kauheata vauhtia. Mä yritin pysyä perässä, syljeskellen vaan lehtiä suusta, kun mettän läpi sinkoutu. Sitten päästiin Jyrkänteelle, tuli vähän enemmän näkyvyyttä ja sieltä löytyi rastikin lopulta. Mutta se oli kyllä, siinä meni aikaa hukkaan. Mä olin niin pihalla, että meinasin lähteä tietä väärään suuntaan, mutta onneksi huomasin aika nopeasti. Sitten sähkölinja oli hyvä mennä, aika jyrkkä, onko toi nyt 4 käyrän nousu. Sitten piti mennä hitaasti, kun äskeinen rasti meni niin pieleen. Mutta kyllä tämä nyt oli aika helppoa, että sieltä se löytyi. Sitten seuraava rasti taas. Mä ajattelin, että pitäisiköhän lähteä tuonne notkoon. Lähdin vähän tuonne itään päinkin tuossa noin. Ja sitten totesin, että ei kyllä tästä näin suoraan pääsee. Ei ollut ehkä reittisuunnitelma kauhean selvä, mutta tässä oli hyvä ura. Yritin vaan välillä katsella, että meneekö mä minkä Jyrkänteen luona. Ja okei, tässä on jyrkänne tohon suuntaan, joten mä oon varmaan näillä jyrkänteillä. Ja siinä olikin aikamoinen pudotus ja sitten pikkasen eteenpäin. Ja sitten taas, että onko mä nyt oikeassa paikassa. Ja joo, olin. Sieltä löytyi rasti ja sitten hurja alamäki. Melkein pystyi suoraan seinään alaspäin Jyrkänteelle. Se voisi kiertää vaikka pohjoispuolelta sitten ylöspäin. Ylöspäin olisi pitänyt ottaa suuntaa tonne alemmalle rastille. Tässä on vähän hajontaa. Mutta sitten tuolla rupesin ihmettelemään taas missä on, mutta sitten hoksasin, että Jyrkänne on varmaan toi. Ja sitten tuolta löytyi, toi oli vaikea paikka päästä tuohon rastille, mutta sieltä sitten sai leimattua.
Seuraava oli lyhyt väli, ei muuta kuin pohjalle ja sitten taas nousu ylös ja sieltä sitten jyrkänteen luota. Ei pidä mennä jyrkännettä alas, vaan täältä ylhäältä rasti ja sen jälkeen taas aika hurja jyrkänne alas tonne ojalle, ojaa pitkin. Oli tarkoitus mennä, mutta näköjään piti lähteä vähän siinäkin kikkailemaan. Se löytyi helposti tuo avoimessa paikassa oleva tuollainen kumpu. Seuraava rasti, aika selkeä, kierretään järvi pohjoispuolelta. Siinä meni hyvä polku tuon vetisen alueen ylitte. Sitten vaan pystyi nopeasti juoksemaan, jyrkänteet näkyi oikealla. Sitten vähän suuntaa ja 2 jyrkänteen välistä pitäisi nousta korkeammalle kohdalle ja sieltä löytyy rasti. Aika helposti nyt tuntuu, että homma alkaa luistaa. Siitä taas kompassisuunnalla pikkasen niin kuin korkeita kohtia seurailen, että näkisi paremmin. Sitten vähän ihmettelyä, että missä tämä nyt on se oikea jyrkänne, kun nämä näyttää kaikki ihan samalta, mutta sieltä löytyi sitten tosi lyhyt rastiväli. Ja sen jälkeen tosi pitkä rastiväli. Miten tonne pääsee? No, siinä kannattaa varmaan tietä pitkin juosta ja tielle menee tuosta metsäautotie, niin siitä saa pistellä oikein kunnon vauhdilla. Yrittää vähän korjata noita aikaisempia pummeja. Tuosta olisi voinut mennä tietä pitkin eteenkin päin, mutta tätä ojanotkoa pitkin meni aika hyvä polku. Ja sitten meni tuohon katsomaan, että onko nämä ne kivet, ei ollut vielä eteenpäin. Ja näiltä kiviltä löytyykin hauska rasti sieltä sokkelosta. Sitten tosi lyhyt ja helppo väli, nousu ylös ja kiveltä. Sen jälkeen sai pistää taas vauhtia, koska ei tarvitse kun pysyä noiden teiden välissä, niin sieltä löytyy väkisinkin ensin juomapiste, jossa vihdoinkin saa ottaa huikan, kun oli jo, mitä tuossa olisi ollut, tunti 20 minuuttia todella helteisessä metsässä pistellyt menemään. Rasti löytyi aika helposti, sen jälkeen oli vähän ihmeessä, että tonne päin vaan yritin noita harjannetta seurata ja katsella vähän, että millä kivellä on, mutta täällä oli jo niin paljon porukkaa, että rasti ei pystynyt välttämään sen löytämistä. Sitten viimeiseen rastille pahimmat nousut kiertäen ja maali. Olipas hauska ja opettavainen keikka.